kérdés, hogy francoztak látszik. Löytyyhän se Suomen lippukin sieltä. Sen täytyy olla Kristus. Ei osattu mennä oikealla bussilla, joten nyt istutaan ei taksissa. Ei tullut bussia. Ei osattu olla oikealla pysäkillä varmaan. Saatettiin olla oikealla pysäkillä. Niin, mutta ei maltettu ottaa. Niin. Nyt ollaan menossa sinne... Urkka. Ei tupakkatoppa Mountainille, vaan sokeritoppa Mountainille.